Mår du Amanda? Huomenta kaikille ja tervetuloa taas uuteen vlogiin. Nyt on ihan normaali arkipäivä ja mä ajattelin kuvata tänään tämmösen arkivlogin. Eli mä oon nyt menossa kouluun, sitten mä tuun kotiin ja mä teen ruokaa ja chillaan ja sit mä haluaisin mennä illalla pelaa sulkkista mun siskon kanssa ja tälleen. Mä ajattelin nyt tehdä vähän tämmösen kasuaalimman vlogin vaihteeksi. Nyt mä oon jo myöhässä koulusta, niin mun pitää vähän kiirehtiä. Mulla alkaa koulu aina 9.30 ja kello on nyt 9.30. Niin. No niin, katsotaan jos löytyy parkkipaikkaa nyt täältä. Mä en ikinä löydä parkkipaikkaa, kun mä oon myöhässä, kun mun pitää apua. Mun pitää parkkeeraa kadun varten, niin sitten nämä kaikki paikat on totta kai aina viety, kun mä tuun aina niin myöhään. Katsotaanpa nyt. No, tossa on yksi paikka tolleen puoliksi lumikinoksessa, niin mä kokeilen nyt sitä. Siis oh my god, mikä tuuli! Mä jätin mun mikin nyt autoon, koska mun koira on niin iso, että mä en tästä kannettu. Että te kuulette jotain. Mitään sit sieltä, koska en tiedä, jos saa aikana olla kuvaa ja näin, niin mä palaan sitten mun koulupäivän jälkeen. No niin, nyt mä pääsin koulusta ja oli ihan kiva koulupäivä. Me tehtiin jotain Suomi 100 julistetta. Nyt mä menossa hakemaan mun siskon tuolta Herttoniemen metroasemalta ja sitten mä menen postiin hakemaan yhden paketin. I need some loving and nyt mä oon siis Herttoniemessä mun autossa venäilemässä mun siskoa. Sen pitäisi tulla ihan kohta, kun sekin pääsi kahdelta koulusta. Sitten me mennään hakemaan mun paketti. Ja tää paketti on siis semmoiselta merkiltä kuin Zaful. Ja tää on yhteistyö niin kuin juttu heidän kanssa. Ja mä kerron sit kotona vähän enemmän, niin kuin mitä mieltä mä oon tästä brändistä ja näin. Esimerkiksi niin, kun mun piti valita, mitkä vaatteet mä haluan heiltä, niin sitten ne sanoi, että niitä vaatteita ei ollutkaan. Ja sitten mä valitsin uudet vaatteet, sitten sanoi, että niitäkään ei ollut. Sitten mä valitsin kerran vielä uudet. Ja sitten yhtäkkiä ne sanoi, että your jotain order has been shipped. Ja sitten siinä oli kuvat niistä, mitä mä ekan kerran sanoin, että mä haluaisin ne. Vaikka ne sanoi, että niitä ei ollut, niin mulla ei ole mitään hajua, mitä mä tuun nyt niinku saamaan. Joten tässä tulee vähän niinku Christmas surprise, vaikka nyt ei enää joulu, mutta whatever. Ja nyt mun sisko tuleekin jo tuolta noin, niin... Linda ja sit päin Tinne. Ai! Hops. Okei, nyt avataan tää paketti ja katsotaan mitä täällä on. Okei. Eli tää tuli nytte tää mekko, mitä ne sanoi, että niitä ei ollut. Ja sen takia mä ostin
Big Bookista tämmösen saman tyylisen, mutta tota, tässä on vähän eri olkaimet. Ja mä ostin tän niinku jouluun varten, koska mä ajattelin, että mä olisin saanut tän ennen jouluun. Eli tämmönen ihan perus. Niin tää on tämmönen samettinen, sit täällä on tämmönen pieni slit juttu täällä. Toivottavasti tää on oikea kokonen, tää on tosi nätti tää mekko ja tää materiaali vaikuttaa ainakin hyvältä ja nää ompeleetkin on tosi kivat ja on tämmönen venyvä. Tästä on nyt eka tämmönen chokeri, joka on tämmönen kultainen ja mä olin ajatellut sitä tän mekon kanssa. Ja sitten taas roikkuu vissiin semmonen juttu tästä keskeltä vielä näin. Oh my god, nää näyttää niin ihanilta! Oh my god. Tämmöset. Okei, tässä on nyt nämä korvikset vielä. Oi, onpa nätit. No niin, mä oon just laittanut mun Instastoriin vähän kuvia tästä mekosta ja näistä jutuista. Ja mä laitan kanssa mun snappiin. Niin kaikki, jotka seuraa mua Instagramissa ja Snapissa, niin näkee nää jo, koska mä tuun julkaisemaan tämän videon vasta niinku huomenna. Mut nyt niin mä ajattelin alkaa tekee ruokaa. Tää tulee nyt olemaan mun osa kakkonen, mun Lindan kokkiohjelmassa tai kokkikoulussa tai mikäliä. Niin mä tuun tekemään bataatti ranskiksi, koska se on kans yksi mun niinku lempi, no, sehän on ruokaa, mutta mä kutsun sitä herkuksi, koska se on niin hyvää. Ja tää on niinku terveellistä kans. Että mä näytän teille, mitä mä teen sen. Sen jälkeen me aletaan varmaan menee kohta pelaa sulkkista. Okei, eli tätä reseptiä varten tarvitaan bataattia. Ja sitten vähän mausteita ja öljyä. Eli mä teen siis nyt ihan bataattiranskis reseptin ja sit mä teen niinku siihen sivulle mozzarella tomaattisalaatin, mut siis mä syön noit kans ihan pelkästään ja kaikki voi nyt ite miettiä mitä sopis niinku noiden kai tälleen. Eli mä aloitan nyt ihan vaan leikkaamalla tästä bataatista nämä kaikki kuoret pois. Eli nyt mä lähden leikkaamaan tätä bataattia tälleen niinku tälleen ja sitten mä saan niinku semmosia pitkiä ranskalaisia. Ja tähän kannattaa olla aika hyvä veitsi, koska tää on aika vaikea leikata. Ja mulla on tämmönen joku vihannesveitsi, tämmönen tosi pieni, koska meillä ei oo tyyli mitään parempaa. Niin mä nyt pärjään tällä. Eli nyt mä lähden leikkaamaan nää tosi ohuiksi paloiksi. Niin että ne on niinku tälleen. Koska sitä ohuempi se on, sitä nopeammin se kypsyy ja sitä rapeampi siitä tulee. Ai niin, mun oli sanoa, että uuni pitää olla noin 250 astetta ja kiertoilmalla kanssa. Okei, eli nyt tää on tosi tärkeetä, että nää asettelee tästä pellillä niin, että ne ei ole liian lähellä toisiaan. Koska muuten näistä ei tuu tarpeeksi rapeita, joten mä oon nyt yhdestä bataatista laittanut kahdelle eri pellille, niin nyt mä lähden laittaa näitä tälleen, että näissä on noin sentin väli ainakin. Mä lähden laittamaan oliiviöljy tähän ja grillimaustetta ja sitten vähän pippuria ja suolaa. Niin mä teen vaan tälleen. Ja sit mä niinku käännän nää näin. Eli nyt nää on ollut 25 minuuttia uunissa. Et nää alkaa olla vähän tälleen ruskeita. Ja siinä vaiheessa niin ne voi kääntää. Ja niin kuin te huomaatte, niin tämän kun mä käänsin, niin tää on tämmönen märkä tästä toiselta puolelta. Ja tää on tämmönen kuiva tästä päältä. Eli nää pitää sen takia just kääntää, että molemmat puolet kuivuu, että niistä tulee rapeita. Eli nyt mä laitan nää noin 10 minuutiksi vielä takas tonne uuniin, niin että tää toinenkin puoli kuivuu. No niin, nyt mun ruoka on valmista. Tää on niin hyvää, siis bataattiranskikset on ihan niinku mä oon ihan poikki. Mä en oo saanut nukuttua kunnolla yöllä ja sitten tietysti kun on syönyt just raskasta ruokaa ja näin, niin sit on ihan niinku nukahtamaisillaan, mut mä katson nyt vähän Modern Family, kun siitä on tullut uusi kausi.
tiedät missä on. Joo, tietää. I need some loving and baby. I can't hold it much longer. No niin, nyt me ollaan tultu siis pelaa sulkista tänne Lanternan lähellä olevaan tämmöiseen palloiluhalliin. Ja kello on jo 10, mutta mä halusin tosi paljon mennä pelaamaan ja mun siskokin halusi, niin me mennään nyt kuitenkin. Ja saan nyt tehdä, että siis mä en oo urheillut pitkä aikaa ja mä en edes muista, milloin mä viimeksi pelannut sulkista, niin tästä tulee mielenkiintoista. Nyt me ollaan valmiita täältä ja oli kyllä aika rankkaa, koska mä en tosiaan treenannut pitkään aikaa. Ja mun mielestä pahinta on se, että kun koko ajan joutuu ottaa se palloa maasta, sit kun koko ajan tekee tälleen, niin sit mulla tulee hirveästi niinku, tai veri menee päähän, niin sit mulla alkaa pyörryttää. Mut tosiaan, niin me ollaan ihan viimeisiä täällä, niin täällä on ihan pilkkopimeetä. Ja me loppui itse asiassa 5 minuutin päästä vuoro, mutta me lähdetään nyt jo, koska me ei haluta, että nää sammuttaa kaikki valot, sit me jäädään tänne pimeyteen tyyliin. Tässä on nyt mun iltapala. Mulla on vähän teetä ja kotitekosta mysliä. No niin, mä ajattelin nyt lopettaa tähän tämän mun vlogin, koska mä nyt juon tämän mun teen loppuun. Ja sit mä alan vähän muokkailemaan. Niin mulla ei enää mitään kivaa kuvattavaa. Niin kiitos tosi paljon, että sä katsoit. Se merkitsee mulle tosi paljon. Ja me nähdään taas ihan kohta, koska mä tuun kuvaamaan ainakin lauantailta ja sunnuntailta vlogit. Joten sitä odotellessa. Moikka! Moi kaikille ja tervetuloa takas mun YouTube-kanavalle. Tänään mä tuun tekemään tämmösen